On paikka, jossa kokea voin hetken hiljaisen. On paikka, jossa kohdata voin toisen ihmisen. On paikka, minne mieli palaa aina uudelleen. On koti, joka yhdistää yli rajojen. Se on usko yksi yhteinen, meidän seurakunta. Suuri armo rakkauden, taivaan valtakunta. Se on leipä joka päiväinen, meidän seurakunta. Yhteys siskojen ja veljien, taivaan valtakunta. Ei ole kahta samanlaista kuvaa Jumalan. Ei ole paikkaa parempaa kuin luona Jumalan. Löydän aidon rakkauden vain luota Jumalan. Hän kantaa käsin vahvoin, kuiskaa sinut armahdan. Se on usko yksi yhteinen, meidän seurakunta. Suuri armo rakkauden, taivaan valtakunta. Se on leipä joka päiväinen, meidän seurakunta. Yhteys siskojen ja veljien, taivaan valtakunta. Ja taivaan matkaa kulkea saan kanssa ystävän. Ja oppaana on Raamattu tuo kirja elämän. Ja perille kun pääsen loppuu vihdoin ikävä. Kiitos rakas Jeesus, annoit tämän elämän. Se on usko yksi yhteinen, meidän seurakunta. Suuri armo rakkauden, taivaan valtakunta. Se on leipä joka päiväinen, meidän seurakunta. Yhteys siskojen ja veljien, taivaan valtakunta. Se on yksi yhteinen, suuri armo rakkauden, leipä joka päiväinen, yhteys sisaruksien. Se on yksi yhteinen, suuri armo rakkauden, leipä joka päiväinen, yhteys sisaruksien. Se on usko yksi yhteinen, meidän seurakunta, suuri armo rakkauden, taivaan valtakunta. Se on leipä joka päiväinen, meidän seurakunta. Yhteys siskojen ja veljien, taivaan valtakunta. Taivaan valtakunta, taivaan valtakunta. Minä opin jo lähetyskentällä, että toiset kristityt eivät ole vihollisia siitä huolimatta, että he eivät kuulu siihen minun seurakuntaan. Ja näin meillä on nyt tässä vuosien mittaan täällä Suomessakin ollut hyvä yhteistyö luterilaisen kirkon kanssa. Viime viikon keskiviikkona pidin luennoin Hakunilan kirkossa aiheesta pikkuprofeetat ja pikkuprofeetoista Nahum ja Sefania. Ja kuulemma nämä luterilaiset kokivat, että se oli suhtkot hyvä luento. Mulle on sanottu, että minä olen huono saarnaaja, mutta osaan luennoida. No, hyvä niinkin. Viime viikon tiistaina kysyin Saalemin päiväpiirissä eläkeläisiltä, oletteko uskossa? Ja silloin nämä päiväpiiriset huudatti sieltä, olemme, totta kai olemme. Mä sanoin, että älkää olko noin varmoja. Mistä te tiedätte, että te olette uskossa? No, meillä on tämä kokemus. Mä sanoin, kokemuksella ei ole mitään merkitystä. Miltä tuntuu? Mä sanoin, tunteilla ei ole mitään merkitystä. Roomalaiskirjeen 8. luvusta. Ensimmäisestä jakeesta eteenpäin. Mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Hengen laki, joka antaa elämän Kristuksen Jeesuksen yhteydessä, vanha käännös Kristuksessa Jeesuksessa,
on näet vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Jumala teki sen, mihin suluissa Mooseksen laki ei pystynyt, koska se oli ihmisen turmeltuneen luonteen vuoksi voimaton. Syntiä sovittamiseksi hän lähetti tänne oman poikansa syntisten ihmisten kaltaisena. Näin hän tuomitsi ihmisessä, siis Kristuksessa Jeesuksessa, ihmisten synnin, jotta meissä, jotka elämme hengen, emmekä lihamme mukaista elämää, toteutuisi lain vaatima vanhurskaus. Lihan mukaan elävällä on lihan mukaiset pyrkimykset, hengen mukaan elävällä hengen mukaiset. Lihan pyrkimykset tuottavat kuoleman, hengen pyrkimykset elämän ja rauhan. Lihan pyrkimykset sotivat Jumalaa vastaan, sillä ne eivät alistu Jumalan lakiin, eivätkä voikaan alistua. Ne, jotka elävät turmeltuneen luontensa mukaisesti, eivät voi olla Jumalalle mieleen. Olin 8-vuotias, asuimme Kiinassa ja olin pienessä kiinalaisessa kylässä, jossa isällä oli telttakokous. Ja siellä minä en ymmärtänyt paljon mitään, mitä isä saarnasi kiinan kielellä. Vähän sitä, muutama sana täältä. Mutta sitten mä koin, että Jumala kutsui minua seuraamaan häntä. Ja siitä alkoi tämä uskon vaellus. Ensi vuonna tulee 70 vuotta. Olenko minä uskossa? En tiedä. Paljon myöhemmin olin silloin jo ollut 4 vuotta lähetyslaivalla töissä. Olin ikään kuin lähetysaarnaaja. Lähetysaarnaaja tai titteli, kun titteli ei oikein sovi minulle. Minä olen sellainen tavallinen Samuel. Ja olin hengellisessä kriisissä. Olenko minä uskossa? Ja sitten avasin Raamattua ja luin nimenomaan tämän tekstin. Mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Ja siinä oli se vastaus. Olenko minä uskossa? Mihin minä uskon? Mitä minä uskon? Mikä on minun uskon peruste? Minä olen Kristuksessa Jeesuksessa. Ja se on se avainasia kaikelle uskon elämälle. Minä olen hänessä. Voidaanko uskovaisuutta arvioida? Onko sinun uskovaisuus laadullisesti vahva vai heikko? Pohjanmaalla kysyvät, oletko uskomassa? Kysymysten asettelu on kuitenkin väärä, sillä uskon kohde ei voi olla ihminen itse. Se täytyy aina olla Kristus Jeesus. Eli keneen sinä uskot, eikä oletko uskossa, vaan oletko Kristuksessa Jeesuksessa. Seurakunnassa on aina ollut erilaisia hengellisiä virtauksia, joihin ihmiset innostuvat. Innostus usein kohdistuu omiin kokemuksiin tai tuntemuksiin, erilaisiin ihmeisiin tai lahjakkaisiin esiintyjiin, joiden kautta arvioidaan uskovaisuutta. Suomen kieli on niin ihmeellinen. Siinä on niin monta eri tapaa puhua uskosta. No eilen oli hyvä päivä. Silloin olin todella uskossa. Mutta tänään on ollut huono päivä. Kaikkea mennyt toivottuun tapaan. Tänään taidan olla luopio.
No Reinhard Bonnke, olette varmaan kuulleet hänestä. Hän on tosi uskovainen mies. Hän on saanut niin paljon aikaiseksi. Hän on ihan erilainen kuin Samuel Jyrjölä, joka ei ole saanut juuri mitään tilastollisesti mitattavaa aikaiseksi. Minne Samuel Jyrjölän elämä Kristuksessa, Jeesuksessa on hävinnyt, vaikka ei ole mitään tilastoitavaa? Olenko minä Kristuksessa, Jeesuksessa, kun en pysty näyttämään tilastoja? Kodikirkossa oli eräs sisar, Pauliina muistaa Uli Malisen. Hän kuoli elokuussa. Hän sairastui 28-vuotiaana vaikean skitsofreniaan ja niihin aikoihin hän tuli uskoon. Hänen tauti otti hänet otteensa ja hallitsi hänen elämäänsä. Ja kuitenkin hän oli elävässä uskossa. Hän oli Kristuksessa, Jeesuksessa. Kysymys ei ollut sairaus tai terveys. Kysymys oli siinä, että hän oli Kristuksessa, Jeesuksessa. Pidin muistotilaisuuden yhdessä vaimoni kanssa, kun kotikirkossa ainoastaan omaiset tuli paikalle. Ja sitten seuraavana sunnuntaina sanoin seurakunnalle, Aune Mallisella oli tärkeä elämäntehtävä. Äärettömän tärkeä elämäntehtävä. Hänen kauttaan Jumala kokeili, olemmeko me Kristuksen seuraajia. Mitenkä me kohtelemme häntä, sillä tavalla meidät arvioidaan Kristuksessa. Mitenkä me kohtelemme kaikkein heikoimpia, sairaampia, vaikeassa elämäntilanteessa olevia ihmisiä. Se osoittaa, olemmeko me Kristuksessa, Jeesuksessa. Eli elämä Kristuksessa, Jeesuksessa on evankeliumin absoluuttinen totuus. Ulkoisista olosuhteista huolimatta. Me emme arvioi itseämme, sanoisiko omaa uskoamme, ulkoisista olosuhteista, vaan siitä, että olemme Kristuksessa, Jeesuksessa. Menenä vuosina uskovaisuus, jälenuus, tapa sanoa usko, määriteltiin sen mukaan, kuinka vanhanaikaisena tai vaatimattomana uskovainen esiintyi. Perustelut löytyivät Uuden testamentin teksteistä, kun tekstit otettiin ulos niiden asiayhteyksistä tai ei tarkasteltu kokonaisuuksia. On jatkuvasti yritetty arvioida, kuka on oikea uskovainen. Aikaisemmin, tuo nainen on varmaankin uskovainen, hänellä nuttura päässä ja korvarenkaat puuttuu. Ihan varmasti uskovainen. Ja siitä sitä riideltiin ja kiisteltiin ja sanottiin, että sä et voi tulla tänne, kun sulla on tommonen. Ja mä joudun kirjoittamaan yhdessä vaiheessa Helkin Salmiseurakunnan lähetyshistorian. Ja siinä sitten siskoni Meeri, joka oli seurakunnan sihteerinä ollut, Salmiseurakunnan sihteerinä ollut monta vuotta, niin hän sitten etsi ne pöytäkirjat, jossa käsiteltiin lähetystyötä, ja siellä oli sitten sellainen yksi hauska yksityiskohta. Eli siellä seurakunnan, siis yhdistyksen rahastonhoitaja, kamreeri ammatiltaan, erotettiin seurakunnasta, koska hän tuli Jumalan palvelukseen, jos helluntalaisilla ei ollut Jumalan palvelukseen, ne oli aamukokouksia. Mutta hän tuli
kiiltonahkakengät jalassa, eli tanssikengät, ja hänet oli pakko erottaa seurakunnasta. Oli niin hävytöntä. No, hän teki parannusta ja ei enää käyttänyt kiiltonahkakenkiä, niin pääsi takaisin seurakuntaan. Tämä teksti, jonka luin, se on vastaus Paavalin kysymykselle. Minä kurja ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumista? Roomalaiskirje 7.24. Paavali totesi 7. luvussa, ettei hänen omasta hartaasta uskovaisuudesta ollut apua, kun hän yritti pelastaa itsensä synnin vallasta. Usko täytyy kohdistua hänen ulkopuolella olevaan pelastajaan. Hän teki kaikkensa. Kun mä luennoin roomalaiskirjan pelastusoppia, eli luvusta 1 lukuun 8, sitten kamppailin 7. luvun kanssa, niin huomasin, että 7. luku vastaa tämän päivän psykoterapiaa. Mitenkä minä voin parantaa itseäni, mitenkä minä voin päästä vapaaksi, mitenkä minä voin päästä kaikesta tästä, mitä minä olen. Voi minua syntistä raukkaa, minä en koskaan pääse vapaaksi. Se on aivan toivotonta. Ja mä halusin sanoa teille, että te ette koskaan pääse vapaaksi synnistä. Paavali nimittäin kirjoittaa nykymuodossa, ei menneessä muodossa, 7. luvun. Ja sitten hän huudahtaa. Mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa, Jeesuksessa. Siinä on se vastaus. Ei minun yritykset, vaan se, mitä Kristus on tehnyt ja tekee. Kristin sovitustyö on tänä päivänä voimassa uskovaisen elämässä. Se ei ollut ainoastaan silloin vuonna 49 syksyllä, kun Jeesus kutsui minua seuraamaan häntä. Se on tänä päivänä sama pelastusvoima minulle henkilökohtaisesti. Kun Pauli kirjoitti, mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa, hän käytti inessiivi eli sisäisen olosijan sijamuotoa, joka perusmerkityksessään ilmaisee sijaintia jossakin paikassa tai jonkun sisällä. Paavalin uskovaisuus ei ollut perusolemukseltaan hänestä itsestään riippuvainen, vaan Kristuksessa oleminen. Evankeliumin ydinsanoma on siinä, että Jumala on tehnyt sen, mikä ihmiselle on mahdoton. Hän on tehnyt ja hän tekee ja hän tulee tekemään, kunnes me olemme perille iankaikkisessa elämässä. Menen taas vähän tuonne minun nuoruuteen. Kasvoin nimittäin helluntalaisessa perheessä, mutta Jumalan kiitos. Isäni ja äiti olivat hyvin tasapainoisia, varsinkin äiti oli hyvin tasapainoinen. Siitäkin huolimatta, että hän oli Suomen ruotsalainen, tai ehkä sen takia, miten sen ymmärtää. Ja äitin oli kotoisin Sipon Jästervystä, jossa ensimmäinen Pyhän Hengen vuorotus oli vuonna 1770. Eli helluntalaisuus ei ole mikään uusi ilmiö, vaan Pyhä Henki on aina ollut paikalla siellä, missä kristityt. Joskus mitataan ja arvioidaan Pyhää Henkeä, että siellä, missä tapahtuu jotakin, siellä on Pyhä Henki läsnä. Viime syksynä pidin luennon Hakunan kirkolla, Pyhä Henki, kuka
hän on. Koska usein meillä on taipumus ajatella Pyhä Henki, mitä hän tekee, mutta se on väärä lähtökohta. Kuka hän on? Hän on jumaluuden kolmas persona, joka on tullut pysyvästi asumaan uskovaisen elämässä huolimatta siitä, miten hänellä pyyhkii. Eräs liikemies, joka ajautui konkurssiin, uskovainen mies, hänsä meni kaikki, asunnot kaikki, että hän oli ihan tyhjän panttina. Joku vanha volkkari jäi hänelle sitten, jolla hän pystyi liikkumaan. Hän tuli mua tapaamaan ja sanoi, onneksi Pyhä Henki ei ole rintamakarkuri. Hän jäi. Kaikki muu meni. Me emme voi arvioida uskon elämää siten, että no niin, meillä ei ole telkkari, niin varmaan olemme todella uskovaisia. Meillä kyllä on, mutta yhdessä vaiheessa ei ollut, koska se oli jotenkin helluntalaisilta kielletty. Mutta mä en koe, että minusta on tullut luopio, että meillä nyt on telkkari. Ja on paljon muutakin sellaista, jolla arvioitiin, että onko uskovainen, jotka oli tällaisia, josta Paavali puhuu kolossalaiskirjeessä, että ei pitäisi kuunnella niitä, jotka opettavat jatkuvasti kieltoja. Uskovaisuus todetaan parhaiten silloin, kun ymmärrämme, että Jumalan voima on kytketty meidän heikkouteen. Ei meidän voimaan, vaan meidän heikkouteen. Ja Paavali kirjoittaa toinen kirja korinttilaisille. Tehän kaipaatte todisteita siitä, että minusta puhuu Kristus. Hän ei ole teidän edessänne heikko, vaan näyttää voimansa teidän keskuudessanne. Hän oli heikko, kun hänet ristiinnaulittiin, mutta Jumalan voimasta hän elää. Ja sitten Paavali kirjoittaa, mekin olemme heikkoja, koska olemme häneen liitettyjä. Eikö se merkillinen teksti? Olemme heikkoja, koska olemme häneen liitettyjä. Että meidän oma voima on nollattu ja me olemme täysin riippuvaisia hänen voimastaan ja siitä, että olemme hänessä. Jotenka olkoon Bonken tilastot mitkä tahansa. Minun uskovaisuus on kiinni siitä, että me ollaan Kristuksessa, ilman tilastoja. Ja lopuksi, jos haluaa päästä perille portin sisäpuolelle, pelkkä kiinnostus uskon asioista ei riitä. Luukas kirjoittaa luvussa 13. Jeesus vaelsi kohti Jerusalemia. Hän kulki kaupungista kaupunkiin ja kylästä kylään ja opetti. Joku kysyi häneltä, Herra, onko niin, että vain harvat pelastuvat? Jeesus vastasi, kilvoitelkaa päästääksenne sisään ahtaasta ovesta. Minä sanon teille, monet yrittävät mennä sisään, mutta eivät siihen kykene. Hankala teksti. Olen kirjoittanut kirjan Jeesuksen vertauksista ja siinä käsittelen tätä laajemmin. Mutta tämä kilvoittelu tarkoittaa sitä, että meillä kaikessa meidän heikkoudessamme me turvaudumme aina Jumalan armoon, Jumalan voimaan, Jumalan huolenpitoon ja siihen, että Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa. Jatkuva nykymuoto puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä.
Tämä on, että me olemme Kristuksessa ja Jeesuksessa. Hän tekee sen työn, mitä me emme itse pysty tekemään. Silloin kun muutimme Herttoniemestä Länsimäkeen, niin kuulin, että siellä Länsimäen kirkolla on miesten piiri ja lähdin sinne mukaan ja olen ollut siellä nyt yli 7 vuotta. Ja siellä keskustelemme paljon hengellisistä asioista. Tämä miesten piiri perustettiin 32 vuotta sitten ja se ajatus oli, että miehet tutkivat Raamattua ja kiellettiin, että siellä ei puhuta urheilusta, autoista eikä politiikasta, ainoastaan Raamatusta. Ja tämä on nyt säilynyt tämä periaate tähän päivään asti. Ja siellä yksi asia, että näitä miehiä kiinnostaa, että mitenkä me pysymme ihan tavallisia työläisiä. Miten me pysymme uskossa? Ja he ovat tulleet siihen päätelmään, että ainoa tapa pysyä uskossa, jos nyt voin käyttää tätä termiä, on pysyä sanassa ja lukea sitä säännöllisesti. Tämä on kilvoittelua. Minä ravitsen itseni Jumalan sanalla. Ja jos minä en ravitse itseni Jumalan sanalla, niin minä kärsin nälkäkuoleman. Jos haluaa pysyä tällä uskon tiellä, niin täytyy ravita itseään sanalla päivittäin. Enkä usko, että on minkäänlaista vaaraa ylensyöntiin. Jumala teitä siunatkoon. Minua silti hämärään jään, ahdinkooni synkeään. Sokeana huudan, armahda minut. En pysty enempään. Raskas on kantaa, ota pois, luottaa en jaksa, on toivo hiipumassa. Yhä sokeana huudan, armahda minut, etkö kuule minua? Huomaa minun kipua, miten rakkautesi kantaa loppuun asti, kysyn sinulta. Jos näkymättä jään tähän hämärään, hiljaa vain kuiskaan, armahda minut. Avaa silmäni näkemään, suunnitelmasi suurempi. Avaa sydämeni kiittämään, vaikka kylmä on sisimpäni. Avaa silmäni näkemään, sokea en tahdo olla. Tahdotko elvyttää, kuihtuneen viljan vainiolla?
sinä lupasit niin. Taakastani riisuudun, ristisi juureen antaudun. Jälleen minä huudan, armahda minut. Viimeinkin kuulen, armahdin sinut.